Worried about your home security? Let's talk about the brand new video doorbell X3 from 360. It uses the most advanced technology to date, and it only takes seconds to install. The 5-megapixel doorbell camera can capture clear, high-definition images without distortion. When someone enters the front door, you can see all the details clearly. Tämä tuote on kyllä mahtava. Tässä on tutka mukana, mikä parantaa tunnistusta. Sä saat sen näkyviin ja voit seuraa sitä itsekin parhaaseen Aliens-tyyliin. Tässä voi laittaa vastauksia, jos sä itse haluat puhua sinne jollekin vieraalle. Tämä toimii ilman kuukausimaksua, mikä on ihan loistava. Mä oon tykännyt käyttää Netatmoa juuri siitä syystä. Se on meillä tällaisena floodlightina, missä on niinku valo. Tää toimii Alexan kanssa ja Apple HomeKit-yhteensopivuus on lupailtu.